No niin, semmonen. Siitä tuli, että toisaalta ihan tosta joutuu pikkusen etulevy tekee tuolla samalla, niin pikkusen joutuu pienentää sitä, mutta saa nähdä toimiiko tää systeemi, jospa se toimisi. Se on 36 millisistä koivuvanerista tulee toi takakammion seinä, niin viitettiin pitäisikö sitä samalla siitä samasta levystä tämä etuseinäkin, vaan olisiko vähän pienempää. Samalla sapluunalla suurin piirtein tää menee tämäkin. Mutta katsotaanpas nyt, kun saanko mä mahtuu se. Onko mulla liian pieni levy vai meneekö tää siihen levylle? Kyllä se siihen näköjään hyvin mahtuu. Nyt tässä vielä piirrellä se ja sitten laitella noita mallalla vähän mitenkä kaiuttimet saa mahtua tuohon sitten paikalleen. Ja mitenkä se sommitellaan tähän. Mutta katsellaan, piirrellään vähän siellä sille. Semmonen siitä sitten tuli. Se on niinku liimaltu siihen nyt kiinni ja sitten alkas tuo seinän viimeistely ja maalaus. Sitten alkaa tohon suurin piirtein noille paikkeille seinälevyt. Mä tein pystyportin tuohon keskelle. Niin. Tässä semmoset pienet palat tänne molemmin puolin tuohon. Sitten tein semmosen porttisysteemin, että mä saan säädettyä sitä pinta-alaa. Semmosen meinasin siihen tehdä. Mutta katsotaan sitten milloin kun mä seuraavan kerran taas kerkee tehdä, että se rupeaa pikkuhiljaa ehkä tulemaan niinku kiire. Vielä on kuukausi aikaa, mutta se kuukausi menee kyllä äkkiä, ennen kuin se saa sitten loppuun. Mutta näihin tunnelmiin.